Ollaanko siellä Pajasillalla kuulolla? Heiluttakaa kättä sieltä Pajasillalta, jos kuulette. Hienoa. Meillä on tasan 30 sekuntia aikaa ja sitten lähtee tulemaan 4000 ankkaa tähän Raumajokeen. Eli kaikki te, jotka olette ostaneet arvan, niin mielenkiintoista nähdä. Nämä ankat on Palloiiron toimistolla aamulla sekoitettu sekaisin. Ja 1500 euron matkapoikien matkalahjakortti on siis ensimmäiselle ankalle tulossa palkinnoksi. Ja onko yleisö valmiina? Ruvetaan laskemaan lähtölaskentaa. Oletteko valmiita? Lasketaan. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja aja! Nyt lähtee tulemaan sitten 4000 ankkaa ja minä olen tässä ensimmäisen joen kupeessa. Katsotaan miten tässä käy. Rävähtää tulemaan tuolta niin sanotusta Molokista nämä 4000 ankkaa ja nyt on mielenkiintoista nähdä, että miten sieltä lähtee tämä vuono liikkeelle. Päiväkotien ankkauittohan oli tuossa 13.15 ja silloin oli virtaus kova, se oli 10 minuuttia kun ankat olivat maalissa. Ja päiväkotien ankan uitonhan voitti Lapin Myllytontun päiväkoti, voitti sitten tämän ankan uiton silloin. Saas nähdä miten nyt sitten käy. Ensimmäiset ankat siellä lähtivät jo kiihdyttämään tahtia. Ja hyvät ystävät, koittakaa pysyä lippusilman tällä puolella. Elkää menkö missään nimessä sinne, ettette tipahda Raumajokeen. Ja yleisö kannustetaan pikkusen, sieltä rupeaa tulemaan ankat pikkuhiljaa rivissä. 4000 ankkaa on iso määrä, saas nähdä miten tässä käy. Ensimmäiseen mutkaan, ei vielä ainakaan tässä ensimmäiseen mutkaan ankkoja, mutta kohta sitten. Melko varmasti sieltä jo ensimmäiset ankat tulevat. Mielenkiintoista nähdä. 113 ankkaa tullaan palkitsemaan siinä järjestyksessä, miten he tulevat maaliin. Erittäin paljon lahjakortteja jaossa. Raumalaiset yrittäjät ovat antaneet Palloiiron junioritoiminnan hyväksi lahjakortteja tähän ankan uittoon. Ja yhteispalkintomäärä on ihan suunnaton. 5 euron ankka. Sieltä tulee ensimmäiset ankat ensimmäiseen mutkaan, eiköhän kannusteta hyvät ystävät. Sieltä tullaan letkassa. Mielenkiintoista nyt nähdä sitten, siinä on 10 rippään ankkajoukko, joka on jo ottanut jo semmoisen puolen metrin kiilauksen. Tiedä kenen sitten ankkoja ovatkaan, mutta eiköhän se tästä lähdetä. Ja tähän tullaan tähän ensimmäiseen mutkaan ja yleensähän ne vetävät tuonne oikeaan laitaan kaikki ja sitten sieltä